Hei, lämpimästi tervetuloa treenailemaan kanssani. Suoritamme tänään 4 seuraavaa liikettä. Valmistaudu, aloitamme treenin juoksulla. Ensimmäinen kierros alkaa nyt. Jos et tehnyt alkuverryttelyä aikaisemmin, voit myös tehdä ensimmäisen kierroksen vähän kevyemmin ja sitten toisella kierroksella nostaa tempoa. Muista myös käyttää käsiä tehokkaasti. Muista käyttää käsiä ja jalkoja tehokkaasti. Iso liike. Voit myös hölkätä tauot kevyesti. Purpee-versio. Hyppää niin korkealle kuin jaksat. Hienoa! Seuraavaksi vuoristokiipeilijät. Ja nyt mennään. Muista aktivoida keskivartalon lihaksesi ja tarkistaa, että yläselkäsi on suorassa. Hei, ensimmäinen kierros tehty. Aloitetaan toinen kierros. Ja nyt lisää tempoa. Sykkeesi pitäisi pikkuhiljaa nousta ylöspäin. Loistavaa, valmistaudu vuoristokiipeilijöihin. Ja nyt mennään. Muista hengittää, älä pidätä hengitystä. Hyvä, 2 kierrosta täynnä. Nyt älä luovuta, 3. kierros alkaa jo. Ja tempoa! Älä
Älä nosta olkapäitä ylös, katso, että hartiasi ovat rentona, mutta käytä käsiä silti tehokkaasti. Valmistaudu haarahyppyihin. Ja nyt mennään. Burpee-versio. Vuoristokiipeilijä. Hienoa! Olemme jo puolessa välissä. 4. kierros alkaa. Haarahypyt. Jos olet aloittelija, muista myös kevyemmät liikevaihtoehdot. Nyt älä luovuta, vaikka jaloissa jo tuntuu. Loistavaa! Enää 2 kierrosta jäljellä. Nyt on taas aika lisätä tempoa enemmän. Thank you.
mahtavaa! Viimeinen kierros alkaa! Nyt kaikki peliin! Vauhtia, vauhtia, tempo, tempo! Viimeinen kierros hyppyjä. Nyt tarvitaan tsemppiä. Mutta jaksat kyllä. Ja nyt viimeinen kierros burpee-versioita. Anna mennä. Nyt olet niin lähellä loppua. Älä luovuta. Loistavaa. Hienosti tehty. Viimeinen liike. Vuoristokiipeilijä. Nyt kaikki peliin. Viimeiset sekunnit! Ja aikaa! Hienoa! Jaksoit hienosti. Tehdään vielä lyhyt jäähdyttely ja venyttely. Jatka kevyellä hölkällä. Sydämen syke laskee pikkuhiljaa. Marssi. Rentouta hartiat. Hengittele. Selvisit hienosti tänään. Kädet ylös ja alas. Rentouta olkapäät. Lyhyt venyttely etureisille. Takareisiä pohkeet. Toinen puoli. Tarkista, että suorassa olevan jalan polvi on vähän pehmeänä. Takareisiä pohkeet. Vie kädet polvitaipeiden taate ja vedä itseäsi ylöspäin. Tunnet mukavan venytyksen selässä. Ja rullaa ylös.
Kädet selän taakse yhteen, nosta rintakehä ylös. Ja tykkää tai jätä kommenttia, jos tykkäsit tästä treenistä. Minusta olisi todella mukavaa kuulla sinusta. Lisää tietoa meistä ja lisää kuntoilumotivaatiota. Käy kurkkaamassa kotisivuillamme tofitnesslovers.com. Kiitos oikein paljon ja mukavaa päivää sinulle. Nähdään pian. Hei hei!